Väsyttää, mutta ihan ok. Ihan ok. Miltä masennus tuntuu? Vaikea selittää, mutta mä oon kirjoittanut tässä viime vuosina, niin saanko tuosta päiväkirjasta lukea? Okay. Kuvaa ehkä vähän paremmin. Okei, mennään vaan alan lukemaan tässä. Ole hyvä. Tässä huoneessa paistaa harmaa aurinko. En näe enää maailman ja elämän värejä. Taas yö, milloin itke itteni uneen. Suljettujen ovien takana yrittää olla päästämättä ääntä. Osa musta on niinku eläin. Eläin, joka haluaa huutaa sen keuhkot verille. Joka haluaa repiä päitä ja raajoja. Se on turhautumista, syyllisyyttä, uupumusta, kärsimättömyyttä. Se on epätoivoa. Mä oon liian väsyn olemaan vihainen. Sit vaan halvaannun. Ja itken, ja itken, ja haluan lopettaa kaiken. Mä oon sairas. Joskus mua pelotti kuolema. Se tuntui mahanpohjassa, palleassa ja laittoi keuhkot silleen pieneen tilaan. Mutta ajatukset kuolemasta myös veti puoleensa. Mistä ei tarvisi enää huolehtia, mitään ei enää selvittää, mitään ei enää miettiä. Eikä näe jatkuvasti tuntea tätä syyllisyyttä ja häpeää. Myös siitä, että tunnen syyllisyyttä ja häpeää. Suren. Mä suren, koska mä oon menettänyt jotain mulle merkityksellistä. Tai jonkun. Jonkun, jota mä olin oppinut rakastaa ajan kanssa. Jonkun, jonka kanssa mä tunsin elämän iloa. Suren. Mä suren rakkautta, jonka mä oon menettänyt itseäni kohtaan. Tanssi on mulle tunteiden käsittelyä ja niiden ilmaisemista. Tunteiden, joita mä mulle ei oikein osaa, kykene tai sille uskalla näyttää. Tanssi ja liike on mulle keino olla minä. Läpinäkyvästi ja kaikkineni. Se on antanut ja edelleen antaa mulle niin paljon. Iloa ja tuskaa, häpeääkin ja nautintoa ja voimaantumista. Niin kuin elämä. Tanssi on mulle elämistä. Mä oon täällä, mutta en oo olemassa. En itselleni, en muille. Mä vaan oon. Tyhjyydessä. Joka päivä nukkumaan mennessä edelleen putoon vähän pimeyteen. Päivän aikana kiipeen taas ylös. Tai sitten en. Mistä tietää, mikä on oikeaa ja mikä väärää, kun sun oma mieli on koko ajan syöttämässä sulle jotain paskaa itsestä? Et ole tarpeeksi luova, et ole tarpeeksi kompleksi, et ole tarpeeksi kiinnostava, et ole tarpeeksi lahjakas. Et ole vittu tarpeeksi oma itsesi ees. Ei kukaan halua kuulla tota sun itsekriittisyyttä.
Parempi, jos vaan et tee yhtään mitään ja katoot. Ei mikään kuitenkaan tuu onnistuu. Musta tuntuu, että kaikki tästä on totta. Mut sit samaan aikaan en mä enää tiedä, mikä on totta. Mä en voi luottaa mun päähän enkä sydämeen. Pakko katsoa jalkoja, käsiä. Onko mä olemassa? Ympäristö alkaa etääntyä. Kuitenkin tiedostaa itteni ääriviivojani myöten. Miten voi tuntua niin erilliseltä? Mikä musta on väärin? Entä jos katoisin oikeesti? Huomaiskohan kukaan? Olla jotain muuta. Olla jossain muualla. Kuka vaan, missä vaan, ettei tarvitsisi olla tätä täällä. Musta tuntuu, että on menettämässä tanssin ja kaiken, mitä siihen liittyy. Musta tuntuu, että on menettämässä kaiken. Lillumassa oman masennukseni kotelossa. Itsesabotaasin, minimoinnin ja itseäni kohtaan vihamielisten ajatusten sairaassa turvallisuuden ja mukavuuden tunteessa. Siinä tunteessa tiedän, että mulla on edes jotain, mistä pitää kiinni. Jotain, mihin luottaa. Masennus. Sitten joskus, kun aurinko paistaa, mua alkaa itkettää. Silleen, että tuntuu siltä, kun universumi sanoisi mulle, kaikki on hyvin. Niin kuin mun äiti olisi sanomassa, sä oot just hyvä sellaisena kuin sä oot. Kivun hyväksymistä itsessäni, itseni hyväksymistä kivussa. Olla ok sen tunteen kanssa, että en ole valmis, en tiedä kaikkea ja mulla ei ole kontrollia kaikkea. Olla ok sen kanssa, että tunnen itseni rikkinäiseksi, eksyneeksi, surulliseksi. Kivun hyväksymistä itsessäni, itseni hyväksymistä kivussa. I told her that I need her.